ihan täysi kysymysmerkki tuossa mielessä tuolla radalle. Kuljettajat ei ole päässyt yhtään kokeilemaan, niin siinäkin mielessä Hamilton joutuu nyt vähän koekaneeniksi tämän strategian kanssa. Todella mielenkiintoinen homma. Mä jotenkin sanoisin, jos tota aikaa jo, ja sitten on toinen haassi siellä hiekoilla. Takapyörä tyhjä, takapyörä osunut johonkin vannerikkiä. Esteban Gutierrez, ja kun turva-autoasioista on puhuttu, niin katsotaan vähän tarkemmin, mihin paikkaan jäi. Oho, siellä on toinen. Oi. Alonso. Fernando Alonso ja auto on aivan palasina, mutta onneksi mies ei. Mitä ihmettä on tapahtunut? Katsokaa tuota Alonson autoa, mitä siitä on jäljellä. Turva-auto radalle, mutta onneksi Alonso itse on kunnossa. Esteban Gutierrez käy siinä välittömästi tarkistamassa, onko kilpaveli kunnossa. Onneksi on. Oho, tuo on kyllä iso mälli ollut. Huhhuh. Katsokaa, missä tuo auto on ja kuinka romuna se on. Onko se on se takasuoran päässä, siinä hairpinissä, oikeassa hairpinissä? Järkyttävää jälkeä. Mutka kolmonen. Järkyttävää jälkeä, jos Formula 1-autosta jää tuo jäljelle, niin osuma on ollut todella kova. Turva-auto siis radalle, selvä asia, että tietysti tuleekin tällaisessa tilanteessa. Odotetaan tuota hidastusta, Ossi, nopea analyysi, kuka voittaa, kuka häviää. Tietysti tässä voittaja on nyt tietysti Hamilton, eli hän sai tavallaan ilmaisen pitstopin tuossa noin. Valtteri tulee varikolle, reagoidaan tähän näin nopeasti. Otetaan Valtterillekin medium-renkaat, koittaa ajan loppuun. Ja tietysti Vetteli, joka oli ajamassa karkuun, oli yli 5 sekuntia mennyt karkuun Rosbergia, niin Ferrari on tämän tilanteen häviäjä tällä hetkellä. Nyt nähdään tilanne tässä. Osu, että ohi osuu. Ei se niin pahalta tuossa sitten näytäkään. Ei se mihinkään osu kovaa sieltä loppuun. Kyllä tämä ihan riittävän pahalta. Mun mielestä edelleen näissäkin kuvissa näyttää. Ei siinä tullut semmoista isoa iskua missään. Kaikki on suhteellista. Kilpa-auto oli ja puhuu, ettei niin. Tullut isoa iskua. Mä sanoisin, että mä oon vähän eri mieltä. Katso tätä. Ei se kolahda kovaa mihinkään, vaan se pysähtyy. No onneksi ei. Tämä on sama kohta, missä kuoli ratavirkailla silloin, kun Villeneuve lähti just samalla lailla. Mutta mikä on positiivista nähdä, noin renkaat ei lähde heti tuosta karkuun, ei lennä tuonne katsomoon, ei yleensä joukkoon. Että tässä mielessä turvallisuus on mennyt eteenpäin ja tietysti auton noin turon rakenteet on suunniteltu sillä tavalla, että ne antaa periksi tuossa törmäyksessä ja ohjaamo runko säilyy kuitenkin yhtenä palasena, ei siinä tullut mitään sen suurempaa. Ja ei ollut sellaista suoraa niin kuin nokka-iskoa mihinkään. Niin se on tuon tavallaan tuon vallin myötäinen tuo ensimmäinen. Alonso on ihan arviovirhe. Olemat kuskit kunnossa ja sitten muuten heiluu punainen lippu. Joo, se on sen verran varmasti siivottava ja hiilikuitua, että nyt mennään sitten tuonne lähtöviivalle ja odotellaan siellä uusinta starttia.